Loistavaa lauantai-iltaa sinne kotikatsomoihin. Lauantai on perinteisesti se päivä, jolloin Suomeen syntyy uusia miljonäärejä. Me emme halua rikkoa tätä perinteikästä asiaa, vaan tehdä siitä vähän mielenkiintoisempi. Ei riitä, että arvaa numerot oikein. Tänään pitää tietää oikeat vastaukset. Tämä on maailman suosituin TV-ohjelma. Tämä on Haluatko miljonääriksi? Ja tänään 1 000 000 eurosta lähtee kilpailemaan seuraavat henkilöt. Enna Koskelainen, Kellokoski. Matias Hildén, Puumala. Ari Kuisma, Järvenpää. Katri Ketola, Jyväskylä. Joni Kopra, Helsinki. Elina Juntura, Tampere. Aluksi testataan vähän sorminäppäryyttä. Suoritamme alkukarsinnan. Kilpailijat valmiina? Kysymys tulee tässä. Järjestä seuraavat Cheekin levyt ilmestymisjärjestykseen vanhimmasta nuorimpaan. A. Alfa Omega. B. Kuka sä oot? C. Kuka muu muka? Ja D. Sokka irti. Oikea järjestys vanhimmasta nuorimpaan on Kuka sä oot? Sokka irti. Kuka muu muka? Ja Alfa Omega. Oikeita vastauksia tuli 1. Ja se riittää. Enna Koskelainen. Yes. Mahtavaa. En ois uskonut. Yes. Hirveä joulukävi. Noniin. Enna ei olisi itekään uskonut, että menee Cheekin levyt oikeaan järjestykseen. Ei todellakaan. No nyt ne meni ja nyt me päästään kilpailemaan 1 000 000 eurosta. Hyvä. Ootko valmis? Yes. Let's go! Enna Koskelainen. Moi ja onneksi olkoon. Selvisit alkukarsinasta pelaamaan. Kellokoskelta kotosi? Kyllä vain. Mä en Kellokoskelta oikeastaan muuta tiedä, kun eikö siellä ole se mielisairaala? No juuri se. Joo, siitä otatte joku elokuvakin tehdä. Joo, siellä. Okei. No, onko se vielä toiminnassa? Vielä toistaiseksi. Okei. Avopuoliso Marko on katsomossa jännittämässä kanssa. Mahtavaa. Kauas te ootte Markon kanssa tyylannut? 19 vuotta. 19 vuotta, no niin. Ja eipä tässä mitään se kummempaa. Meillä on 15 kysymystä ja sen jälkeen sä saat aika pirusti hynystä, jos ne menee kaikki oikein. Kyllä. Ja ajattelin, että jos kerrottaisiin säännöt tässä alkuun, niin päästään sen jälkeen pelaamaan. Tehdään näin. Okei. Sulla on 15 kysymystä. Siellä on muutama palkintosumma. 1 000 euroa ja 10 000 euroa, jotka on sellaisia, että ne kun tiedät, niin ne saat sitten pitää. Sulla on käytössä 3 oljenkortta, mikäli sikäli tulee semmoinen kysymys, että tulee tenkka po, etten ihan tiedä tähän oikeata vastausta. Oljenkorret ovat 50-50, jolloin tietokone poistaa 2 varmasti väärää vastausta. Sen lisäksi niin voit kilauttaa kaverille, hakea sieltä vähän apuja, tai sitten voit käyttää oljenkorreja, eli kysyä meidän yleisöltä. Yleisö haluaa varmasti auttaa sua ja se homma toimii niin, että valitset yleisöjoukosta 3 tyyppiä, ketkä kertoo sulle mitä mieltä he on, mikä olisi oikea vastaus ja saat sitten itse tehdä siitä johtopäätöksen, että onko siitä apuja vai ei. Yes. Mä luulen, että se isoin jännitys varmaan laukeaa tossa, kun saadaan toi ensimmäinen kysymys pois alta, eikö niin? Todennäköisesti. Ja haluat edelleen miljonääriksi? No ehdottomasti. Mahtavaa! Let's play! Otetaan ensimmäinen kysymys. Kuka teki Suomen voittomaalin jääkiekon nuorten MM-finaalissa 2016? A. Konsta Kapanen, B. Kasperi Kapanen, C. Sami Kapanen vai D. Hannu Kapanen? Katsoitko finaalin? En. Jaha. Okei. Katsoitko jälkimainingit? En. Tuolla. Jääkiekko ei kuulu siihen, että mitä seuraisi tai kattoisi. Okei.
No, mitäs nämä vaihtoehdot? No, mulla pieni haisu varmaan tähän on. Kerro mulle vähän. No toi Konsta se ei nyt ole ainakaan. Ja Hannu on pelannut vissiin jo aika kauan aikaa sitten. Ja Sami olisi sitten sen poika. Sitten tää nuorimmainen vaan jäisi sinne. Okei. Näin mä päättelisin. Että tähän kohtaa en vielä käytä niitä oljenkorsia, Eli haluat lukita vastauksen. Vaikka tuurilla mennään, vastaus lukitaan B. Kasperi Kapanen. Me lukitaan vastaus B. Kasperi Kapanen. Ja me iloitaan, koska se on aivan oikein. Ei ollut tietoa. Pieni arvaus. Olihan toi nyt tieto, joo. Kasperi Kapaselle terveisiä, että oli nätti vanhanaikainen. Kiitos siitä. 100 € tienattu, ensimmäinen kysymys hoidettu pois alta. Kyllä. Nyt voidaan pikkuhiljaa pudottaa se syke alle 2 huntin. Marko olisi varmaan tiennyt katsomossa ja matkalla Kellokoskella oltaisiin vähän keskusteltu tästä, jos saisi mennyt väärin. Otetaan seuraava kysymys, se on arvoltaan 300 €. Kuka näyttelee miespääosan Oscar-palkintoja kahmineessa elokuvassa Titanic? A. Brad Pitt, B. Chris O'Donnell, C. Matt Damon, D. Leonardo DiCaprio. No joo. Onko vähän helpompi kuin lätkäaiheinen? Tämä oli vähän helpompi kysymys, että tämä on nyt aika varma tieto, että se on toi vaihtoehto D. Vaihtoehto D. Leonardo DiCaprio. Kyllä vain. Ja me lukitaan se. Lukitaan se. Enna, 2 kysymystä takana, kaikki oljenkorret käyttämättä. Otetaan 3. kysymys, se on arvoltaan 500 €. Mikä on Afrikan korkein vuori? A. Mount Everest, B. Mont Blanc, C. Aconcagua vai D. Kilimanjaro? Nyt taas on vähän kysymys, josta mä sanon, että ei ole mitään haisu, mutta ensimmäinen mikä tuli mieleen, niin vastataan se, menee syteen tai saveen. Pelinaisia! Hyvä! Hyvä Marko. Sä oot valinnut pelinaisen itsellesi. Niin vastataan D. Kilimanjaro. D. Kilimanjaro. Haluat lukita? Haluan lukita. Vastauksen D. Kilimanjaro. Nyt se on lukittu. Se on aivan oikein! Jossain siellä Kenian rajalla. Ei mitään havaintoa. Se on. Ja 700 € olisi seuraavan kysymyksen arvo. Mennäänkö eteenpäin? Mennään kysymys tänään. Otetaan seuraava kysymys. Ja se tulee tässä. Millä taiteilijan nimellä James Nikander tunnetaan? A. Odinin temppeli, B. Iron Sky, C. Prinssi Jusuf vai D. Musta barbaari? Ei mitään havaintoa, mutta 2 nyt voi sulkea jo suoraan pois. Tai oikeastaan ehkä noin 3kin voi sulkea pois. Sanois noista nimistä nyt ääneen, että... Me vastataan D. Musta barbaari. Sä oot sitä mieltä, että James Nikander olisi musta barbaari. Joo. Ja sä olet niin varma, että sä voit lukita sen vastauksen. No, en mä täysin varma, mutta lukitaan. Selvä. Pakko mun on sua vaan uskoa, kun sä oot noin päättäväinen. Me lukitaan vastaus D. Musta barbaari. Enna on sitä mieltä, että James Nikander tunnetaan paremmin nimellä Musta barbaari. Ja se on aivan oikein. Sulla on 4 kysymystä jo hoidettuna, 700 € tienattuna. Seuraava kysymys on nyt se ensimmäinen rajapyykki, sen arvo on 1000 €. Sen kun tiedät, niin ennen tämä ilta nyt sitten ihan miten tahansa. Ja ainakin 1000 € sulle jää taskuun. Sulla on kaikki oljenkorret käyttämättä. Ne menee toisin sanoen ihan hyvin. Joo, kunhan ne muistaa sitä vaan käyttää. No kyllä, sekin kysymys siellä jossain kohtaa eteen tulee. Mutta toivottavasti ei seuraavana. Katsotaan, tässä tulee kuitenkin seuraava kysymys. Missä kaupungissa sijaitsee maineikas Pradon taidemuseo?
A. Roomassa, B. Pariisissa, C. Madridissa, D. Berliinissä. Ootko käynyt kaikissa näissä kaupungeissa? Kahdessa on käynyt silleen pikaisesti, mutta... Mutta oli sen verran pikaisia reissuja, ettei kerinyt ihan kulttuuria mahduttamaan niihin reissuihin. Kulttuuri ei, tuollainen taidemuseo ei muutenkaan ole meikäläisen nyt ei niin kuin pienintäkään mahdollisuutta sulkea mitään pois. Mitäs me nyt, Enna, tehdään? Sulla on kaikki 3 oljenkortta käyttämättä. Mennään intuition voimalla ja vedetään B-Pariisissa. Tosissaan. Okei. Haluan lukita vastauksen B. Pariisissa. Vastaus lukitaan. Et halunnut käyttää yhtään oljenkorsia. Saat kuulla vastauksen kohta, heti katkon jälkeen. Tervetuloa takaisin Haluatko miljonääriksi -ohjelman pariin. Täällä on kohtuullisen jännittävä tunnelma tällä hetkellä. Enna Koskelainen Kellokoskelta on tullut selkeästi pelaamaan. Kaikki on muka tähän mennessä arvattu, mutta ne on vaan mennyt oikein. 4 kysymystä on tiedetty ja nyt on sitten 5. kysymys, joka olisi toi 1000 € kysymys. Jos mikäli sikäli tää menee oikein, niin sen summan saat sitten pitää. Sulla on 3 oljenkortta käyttämättä. Et halunnut niitä käyttää tähänkään kysymykseen, vaan tuossa ennen katkoa päätit lukita vastauksen B, joka oli Pariisissa. Ollaanko kartalla vielä? Joo. Okei. Ja nyt katsotaan oikeasti, miten sulle sitten kävi tässä näin. Missä kaupungissa sijaitsee maineikas Pradon taidemuseo? Vastasit B. Pariisissa. Lukitsit vastauksen, et halunnut käyttää siihen oljenkorsia. Tiedätkö mitä, Enna? Se oli valitettavasti väärin. Se olisi ollut... Ei olisi ollut sekään. Se olisi ollut Madridissa. Olisiko auttanut, vaikka olisi otettu 50-50? Ei todennäköisesti, koska mä olisin veikannut, jos se olisi toi Rooma jäänyt, niin veikannut sit sitä. Joo. Mä en voi sanoa mitään muuta kuin, että mun mielestä sanoit jossain kohtaa, että kun on maine mennyt, niin ei ole mitään väliä, että kun on kunnia jäänyt jäljelle. Mä luulen, että sait tässä näin uuden maineen, meinaa itsellesi, meinaa pelinaisen maineen. No. Hyvä. Kiitoksia oikein paljon. Enna Koskelainen veti upporikasta rutiköyhää ja valitettavasti lähti jälkimmäisenä takaisin Kellokoskelle. Se tarkoittaa sitä, että penkki on taas tyhjä. On aika selvittää, kuka pääsee seuraavaksi pelaamaan 1 000 000 €. Kilpailet valmiina? Kysymys tulee tässä. Ensimmäisestä aloittamalla aseta seuraavat Suomen presidentit valitsemisjärjestyksensä. A. Relander, B. Ståhlberg, C. Kallio, D. Svinhufvud. Aika loppui. Oikea järjestys on Ståhlberg, Relander, Svinhufvud, Kallio. Katsotaan, saako kukaan oikein. 1 sai oikein. Matias Hildén! Mahtavaa. 3 sekuntia. No se on tiedossa paremmin kuin Cheekin levyt. No niin. No sanotaan nyt näin, että sitä ei ainakaan tarvi hävetä. Niin. Haluatko lähteä pelaamaan? Eiköhän mennä. Noniin. Matias Hildén Puumalasta on seuraava pelimies. Mutta tiedätkö mitä? Saat itse esitellä itsesi ensi alkuun. Meillä on sulle pieni yllätys, me katsotaan sun video.
Terve! Minä olen Matias Hildén, 28-vuotias kaveri Puumalasta Saimaan rannalta Etelä-Savosta. Nyt tässä jo 4 vuotta työskennellyt täällä Puumalan kunnanjohtajana. No en hae siksi tähän Haluatko miljonääriksi -kilpailuun, vaan sen tähden, että täällä joka perjantai itse järjestän tietokilpailua paikallisille asukkaille ja toki muillekin. Ja aina vähän valittavat, kun kysyn liian hankalia, niin mukava olisi sitten heillekin varmaan näyttää, että mitenkä se Matias sitten itse pärjää, kun joutuu koviin kysymyksiin vastaamaan. Sen tähden haen tähän Haluatko miljonääriksi -kilpailuun. Nyt tuli Matiaskin sitten meille tutuksi. Suomen nuorin kunnanjohtaja. Pitääkö paikkansa? No, tiettävästi kyllä jo vielä. No niin, mahti homma. Kauanko pesti kestä? Vähän päälle 4 vuotta on nyt ollut. Okei. Ootko ihan siellä Puumalassa syntynyt? En ole kuin tuolta Aitoosta. Okei. Sieltä Pirkanmaalta lähtöisin. Kirkastusjuhlat on tutut ja... On käyty monet kertaa. Okei. Mä oon käynyt Puumalassa. Sehän on oikeasti ihan mahtava paikka. Ei varmaan talvisin, mikä on silleen ehkä... On talvisin. Talvisinkin, no. Nyt puhuu kunnanjohtaja. Mutta kesäsin. Mutta silloin jo talvisin kaupassa ruuhkaa siltä. Okei. Ja teidän suurin nähtävyyshän on totta kai Aku Hirviniemi, No. joka on siinä rantabaarissa. Joo. Siellä läpi kesän. sanotaan näin, että vähintään 5 kertaa viikossa. Okei. Avopuoliso Maiju löytyy katsomosta. Moi Maiju. Ja vedät bubivisoja. Hyvä. Siis eihän tää on reilua. No, Että on saas haluatko miljonääriksi -ohjelmassa. No sinänsä joo, mutta kun vetää näitä pubivisoja, niin saa itse valita mitä kysyy. Täällä Joo. ei varmaan saa valita mihin vastaan. Saat valita mitä vastaat. Se on sinällään niinku... No on sekin ihan reilu. Okei. Mä luulen, että sä pääset pitkälle. Poika. Sä olet päässyt elämässä pitkälle. Ja nyt katsotaan, miten sulla käy tässä. Kerrataan säännöt. Eli 15 kysymystä. Siellä on muutama rahasumma matkan varrella, jotka on sellaisia, että ne kun tiedät, niin sen summan saat pitää. Ne on 1 000 euroa ja 10 000 euroa. Jos jossain kohtaa tulee seinä vastaan eikä löydy bubivisa-pitäjälle oikeaa vastausta kysymykseen, niin voit käyttää meidän oljen korssia. Yksi on 50-50, jolloin tietokone poistaa 2 varmasti väärää vastausta. Voidaan kilauttaa jollekin sun kaverille, hakea sieltä vähän apuja, tai sitten me voidaan kysyä meidän huikealta yleisöltä. Ja yleisöltä kysyminen toimii niin, että sinä saat, Matias, valita sitten yleisöstä 3 tyyppiä, keneltä haluat kuulla sitten vastauksen ehkä pienien perustelujen kerran ja tehdä sitten omat johtopäätökset. Ja haluat edelleenkin miljonääriksi. Kyllä haluan. Mahtavaa! Ruvetaan pelaamaan. Puumalan kunnanjohtajalle täräytetään tästä ensimmäinen kysymys. Mikä on kreikkalaisten aakkosten ensimmäinen kirjain? A. Alfa, B. Delta, C. Omega, D. Gamma. Tämä on sellaista tietoa, että onneksi oli se cheek-kysymys, että alfa taitaa olla oikea vastaus. Lukitset vastauksen A. Kyllä. Alfa. Me lukitaan vastaus. Se on kaiken alku. Otetaan heti toinen kysymys. Mennään eteenpäin. Arvo 300 euroa. Mikä maanosa on väestömäärältään suurin? A. Aasia, B. Afrikka, C. Eurooppa, D. Etelä-Amerikka. Kyllähän jatketaan hyväksi tulleella A-linjalla eli Aasia. Lukitaan se. A-luokan mies valitsee A-vastauksen. Aasia. Se on ihan A-luokan vastaus. 300 euroa tienattu, otetaan saman tien tästä näin 3. kysymys, kun päästiin vauhtiin. Pelikielellä puoli kiloa olisi nyt sitten tässä panoksena. Mistä seuraavista aiheista hittiromaani 50 Shades of Grey sisältää kuvauksia? A. Anarkismi, B. Kulinarismi, C. Kolonialismi vai D. Sadomasokismi? Ilmeisesti niin hurja kirja kyseessä, että en ole uskaltanut
lukeakaan. Mites nämä vaihtoehdot, onko näistä joku semmonen, joka No tuntuisi varmaan tämä D kuitenkin on se. olisi lähimpänä Sen sun verran sydäntä, on mutta lehdistä. mikä on sun vastaus? No pitää vastata sitä, mikä tutulta tuntuu. Joo, Otetaan kyllä. D sitten. Nämähän on semmosia nämä kaikki vaihtoehdot, näitä voisi useampaakin niin ihan saman illan aikana, mutta oikeassa järjestyksessä, mutta lukitse vaan joku vaihtoehto. Otetaan se D, sadomasokismi. D, sadomasokismi on Matiaksen mieleen. Ja niin se on kuule meidän kaikkien mieleen. Hyvä Matias. Meillä on hyvä vauhti päällä. Niin. Ja pitääkin olla. Se hyvä vauhtikin hyytyy. No älä nyt viitti. Siihen saadaan vastaus kohta meinaan. Ainakin hetkeksi aikaa se hyytyy. Me pidetään tässä kohtaa pieni tauko ja jatketaan Matiaksen kanssa ihan kohta. Jos joku avasi juuri telkkarin, niin kerrottakoon, kyseessä on maailman suosituin TV-ohjelma Haluatko miljonääriksi? Ja mulla on täällä näin pelailemassa 1 000 000 eurosta Matias Hildén Puumalasta, Suomen nuorin kunnanjohtaja. Näin tuossa todettiin ja yllätys, yllätys, bubivisojen vetäjä. Mikä tää on tää baari, missä siellä Puumalassa vedät? Ravintola Virta. Ravintola Virta. Oletan, että se on jossain siinä rannassa. No ei ihan rannassa, mutta hyvin lähellä. Okei. Ja kauanko oot näitä bubivisoja vetänyt siellä? No kyllä se 4 vuotta saman verran, mitä tuolla on töissäkin ollut. Eli sä ryhdyit kunnanjohtajaksi, sit ajattelit, että ihan ensimmäiseksi aloitetaan bubivisot. No. Mä rakastan Puumalaa. Kyllä. Se on oikeastaan bubivisot ollut harrastuksena, mutta kun niitä ei siellä kukaan järjestänyt, niin piti ruveta itse järjestämään. Olitko tehnyt lupauksen, että jos musta tehdään kunnanjohtaja, niin tänne tulee bubivisot? Ravintola Virtaa. No ei ne muuten olisi varmaan valinnut. All right. Mennään eteenpäin. Me jäätiin 4. kysymykseen, sen arvo on 700 €. Minkä nykyisen valtion alueella etruskit elivät? A. Kiinan, B. Meksikon, C. Kanadan, D. Italian. Sano vaan saman tien, jos tulee sellainen kysymys, mikä olet joskus itse vetänyt tietomisessa. Niin. Oiskin tullut. On voinut sitä, että tämäkin joskus kysynyt, mutta nyt kyllä täytyy tarkemmin miettiä. Mietin, meillä on Matias aikaa. Sä oot vetänyt niin nopea nuo ekat kysymykset tuossa hanskaan, että... Joo. Jonkinlainen haju on, mutta kyllä se... Kerro vähän, minkälaisia ajatuksia nuo vaihtoehdot herättää. Tuo Meksiko nyt tuntuisi tutuimmalta, mutta se varmaan, että ei nyt ihan ilman rahoja joutuisi kotiin lähtemään, niin kyllä se varmaan pitäisi nyt joku oljenkorsi käyttää tähän. Sulla on 3 oljenkortta 50-50, voit kilauttaa kaverille tai kysyä meidän yleisöltä. Joo. Mitäs sä luulet, jos otetaan 100 ihmistä, niin kuinka moni tietää tähän vastauksen? Kyllä osa tietää varmastikin, mutta Helpottaisiko, jos tästä ottaisiin muutama vaihtoehdon pois? kyllä se voisi helpottaa. Otetaanhan se 50-50 tässä. Matias käyttää oljenkorren 50-50 tähän kysymykseen. Se tarkoittaa sitä, että tietokone poistaa automaattisesti 2 varmasti väärää vastausta. Ja se tekee sen nyt. Se lähti se Meksiko pois sieltä. Siinähän kävi. Hyvä, se ei ole siellä enää häiritsemässä Ei ole häiritsemässä enää. Ei se nyt juuri helpottanut tuokaan. Voi. Avopuoliso Maiju katsomossa miettii, että ne kaikki illat, kun sä oot siellä bubissa, Niin. ootko sä vetänytkään mitään tietovisoja siellä vai jotain muuta? Kyllähän välillä on siellä todisteena. Toisaalta toi olisi kolikoheitto tossa. Ootko se semmonen gamblääjä? Niin se on siellä. Toisaalta taas ei ehkä nyt tolleen niinku kunnanjohtajan pirtaan sopisi, että jos saisit semmonen gamblääjä. Pannaan Puumalan rahat tosta. Kyllä se tuo Italia tuntuisi vähän vahvemmalta, mutta vieläkin nyt miettii, että uskaltaisiko sitä. Kyllä mä nyt sen Italian otan tässä. Haluat lukita vastauksen D. Italian.
Lukitaan se. En mä lähde sua kieltämään. Matias Hildén on lukinut vastauksen D. Siihen käytettiin 1 oljenkorsi. Mene ja tiedä, helpottiko se nyt sitten tätä kysymystä, mutta se meni aivan oikein. Kaikkea sitä. Hyvä, että et käyttänyt enempää oljenkorsia. Niin, kyllä. Sehän on kummelissakin nähty, että toi Kanada-vastaus, niin se menee aina puihin. Meillä on seuraavaksi 5. kysymys. Se on arvoltaan 1000 euroa. Ja sen kun tiedät, niin vähintään sen verran on sulla taskussa, kun sä lähdet takas Puumalaan. Mennään seuraavaan kysymykseen. Mikä alkuaine on latinaksi argentum? A. Hopea. B. Kulta. C. Sinkki. D. Platina. Jaha, kyllä nytkin sellaisen kysymyksen laitoin, että en varmaan, ei voi niinku sanoa, että täysin varmaa, mutta kyllä se AG taitaa olla tuo hopean tunnus, niin eiköhän me veikata sitä, eli A. hopea. Mä voin ihan rehellisesti sanoa, että mulla ei ole harmaita aavistustakaan. Ei minulla. Mutta joo, mä luulen, että tästä vielä miettiä vähän, niin. Sulla on 2 oljenkortta käyttämättä. Joo. Saat valita ihan minkä vaihtoehdon vaan. Sitten kun sanot vaan, että lukit sen vaihtoehdon, niin se vaihtoehto sitten lukitaan. Sitten sitä ei enää vaihdeta. Joo. Mitäs tehdään? Sä rupesit nyt vähän pistää pään sekaisin. Minä olisin hyvin varma tuosta ollut, että se voi olla se hopean tunnus on kyllä se AG tai AR, nyt en muista kumpi niistä, mutta tietysti onko se platinakin sitten yksi niistä. Voi. Tietysti se on aina se varma se, että saisi sen 1000 euroa edes. Niin. Ehkä meidän kilautan nyt sitten kaverille, kuitenkin varmistetaan asiaa sen verran. Matias kilauttaa kaverille. Katellaan täällä, minkämoisia kaveruksia täältä löytyy. Esitteles meille, ketä tässä nyt on. No, tässä on Markus veljeni ja sitten Jussi ja Markku on sieltä kotoseudulta päin heidän kanssa tätä tietovisoja kuljetti. Ja Markku on ruotsin kielen opettaja, niin hän on tätä kieliosaamista, niin jos häntä sitten vaivataan tässä yhteydessä. Mikä alkuaine on latinaksi argentum? Me soitat kaverille, joka tietää ruotsista kaikki. Niin, se on. Tää vaikuttaa ihan hyvältä. Me on molemmat yhtä helppoja kieliä. Joo. Me soitetaan Markulle. Soitetaan. Kiva soittaa Markku. Hän ymmärtää varmaan suomen kieltä, vai pitääkö mun sanoa, että tsenare? Kokeillaan. Kontio. Jaajo Linnonmaa, haluatko miljonääriksi -ohjelmasta. Tervehdys. Terve. En välttämättä koskaan olisi uskonut sanovan, kun soitat, mutta kunnanjohtaja on täällä pienissä ongelmissa ja tarttis nyt, Markku, sun apua. Jaa. No täytyy auttaa kunnanjohtajaa. Matias on täällä nyt kysymyksen äärellä ja hän ajatteli, että soitetaan sulle, että sulta voitaisiin saada vahvistus hänen epäilyille. Matias, sulla on 30 sekuntia aikaa esittää kysymys ja vaihtoehdot Markulle. Aika lähtee käyntiin nyt. No niin, terve Markku. Kysytään, mikä alkuaine on latinaksi argentum? Onko A. hopea, B. kulta, C. sinkki vai D. platina? Kulta. Onko varmasti? Kohtalaisen varmasti. Minä olisin veikannut just ihan muuta, mutta... No sitten, hei, hopea. No niin, hyvä. Hopea. Joo, kiitos paljon ja katsotaan miten käy. Oi. Ei tää paljon auttanut. Mutta ei platinaa veikannut ainakaan. Nyt oli hyvät neuvot kyllä. Okei. Markku oli sitä mieltä, että se olisi kulta. Sitten sen jälkeen, kun sä kerroit hänelle, että se on väärin. Sitten hän oli sitä mieltä, että se olisi hopea.
Mä olin niin ajatuksellinen, mä en kuullut, että mitä kaikkea muuta siellä ehdoteltiin. Ja valitettavasti aika loppui, sieltä olisi varmaan loputkin vaihtoehdot tullut, mutta oliko tästä nyt apua? No, sanotaan näin, että ehkä siinä sai sen vahvistuksen, että ehkä me sitä hopeaa nyt sitten kuitenkin koitaan. Että toisaalta jos nyt tämä häviää, niin sitten voi syyttää jotain muutakin. Okei. Markku saa tarjota kaljat. Lukitsetko vastauksen A, hopea? Lukitaan vasta. Ja lukitaan se. Ja lähetetään samalla terveiset Virta Bubiin. Mennään siellä varmaan kotiyleisö jännittää, miten kävi. Kyllä se on A, hopea. Se on aivan oikein. Jaksollisen järjestelmän 11 alkuaine. Niin, tuota en ostiin. No niin, mutta Markulle varmaan lähetetään. Kyllä. Kiitokset. Kiitos kortti. Kiitos kortti. Odotellessa, että kiitoskortti pääsee perille, niin me pidetään pieni tauko ja jatketaan Matiaksen kanssa pelaamista ihan kohta. Tervetuloa takaisin pelaamaan. Matias Hildén, Puumalan kunnanjohtaja, istuu siinä pöydän toisella puolella ja me ollaan jo 1000 euroa tienattu, eikö näin? No toivotaan. Mä muistan aina kaikissa Suomi-filmeissä aina silleen, kunnanjohtaja, vaimo tulee kylään. Avovaimo Maiju on siellä katsomassa, moi. Onko tää titteli ikään kuin kulunut tässä vuosien varrella vai onko silleen, että kun sä kävelet siellä Puumalan rantakadulla, niin herrasmiehet ottaa lakin pois päältä? No ei ne enää kyllä juuri Herra lakia kunnanjohtaja. Se on vähän mennyt. Mutta siellä jos tuut, niin siellä saat ottaa. Okei, no niin, mä lupaan. Hei, seuraavaksi meillä on vuorossa 6. kysymys. Se on arvoltaan 2000 euroa. Sä oot 2 oljenkortta käyttänyt. 1 on vielä käyttämättä. Se on mun mielestä se kaikista paras vaihtoehto. Meinaan se on, että voit kysyä täältä yleisöltä vähän apuja, mutta katsotaan. Toivottavasti et tarvitse sitä vielä seuraavassa kysymyksessä. 10 kysymyksen päässä saat 1 000 000 eurosta. Otetaan 6. kysymys. Kenen virka-asunto Kesäranta on? A. Tasavallan presidentin. B. Eduskunnan puhemiehen. C. Pääministerin. D. Alkon pääjohtaja. Joo, nyt on kyllä siinä määrin tutumpi sektori kuin tuo edellinen, että Et ole käynyt? voidaan. No en ottanut itse asiassa käydä, mutta kyllä se tämä C-pääministerin virka-asunto. Oot sitä mieltä, että pääministeri budjaa Kesärannassa? Kyllä se siellä budjaa. Kuulostaa ihan lepposalta. Lukitset vastauksen C. Kyllä lukit. Pääministeri. Siihen ei mennyt oljenkorsia. Eikä olisi kannattanut tuhlatakaan. Se on oikein. Sä pidät Bubin visoja, eikö tää aika klassikko kysymys? No on, kyllä. Vähän liiakin. On varmaan 2 kertaa tullut itsekin kysytty. No niin. 7. kysymys, arvo 3000 euroa. Mikä seuraavista on Halo Helsinki-yhtyeen suosittuja kappaleita? A. Die Hard. B. Fight Club. C. Pulp Fiction. D. Blade Runner. Jaha. Nyt Mikä musiikkimaku on kunnanjohtajalla? No se on ehkä vähän perinteisempi kuin tämä Halo Helsinki. Olen kyllä kerran ollut heidän konserttejakin kuuntelemassa. Mutta et muista siitä keikasta. En muista juuri enää. Justiinsa jotain tiettyä biisiä, joo. Kyllä me tämä yhdessä laulussa ne tästä Pulp Fictionista ainakin laulaa ja enköhän minä sen nyt valitse tuosta, koska se on 1000 euroa sinne. Toi on hyvä ajattelutapa. Mä tykkään kans tosta. Tonni sinne, tonni tänne. Lukitsetko vaihtoehdon C, Pulp Fiction? Lukitsen. Matias lukitsee vaihtoehdon C, Pulp Fiction. Kyllä se näin on, että sä olet
John ja Malen Uma siinä lauletaan. Puolimatkan Grovissa ollaan. Nyt tulee 8. kysymys. Se on arvoltaan 5000 €. 1 oljenkorsi on Matiaksella vielä käyttämättä. Otetaan 8. kysymys. Kysymys tulee tässä. Missä hyppylajissa käytetään Dick Fosburyn tunnetuksi tekemää tyyliä nimeltään floppaus? A. Mäkihypyssä, B. Kolmiloikassa, C. Pituushypyssä, D. Korkeushypyssä. Joo. Onko urheilumiehiä? No, en nyt sanotaan näin ihan se urheilu, josta kaikista terävintä osaamisalaa, mutta jotenkin muistelisi, että se tämä D-korkeushyppy olisi, joten lukitaan se. Oot sitä mieltä, että korkeushypyssä tyyli voisi olla floppaus? Pystytkö näyttää siinä penkillä suunnilleen? Niin. Minkälainen se olisi? Joo, mutta haluat lukita vastauksen D, korkeushypyssä. Haluatko miettiä Kyllä. vielä? Ei mietitä enää. Hyvä. Lukitaan vastaus D, korkeushypyssä. Se on oikein. Kerran kun sitä saa kunnanjohtaja vähän kiusata tässä näin, niin... Joo. Voi. Sulla on mennyt nyt sitten 8 kysymystä oikein, 5000 € tienattu. 1000 € on jo varmasti taskussa, 1 oljenkorsi käyttämättä. 9. kysymys olisi vuorossa seuraavana ja sen arvo on 7000 €. Minkä aatelisuvun sekä heidän palvelijoidensa elämää seurataan Downton Abbey -televisiosarjassa? A. Crawlin, B. Channing, C. Carson, D. Spencer. Onko tullut katsottua Downton Abbey? Ei valitettavasti ole tullut katsottua, että taisi viimeinen jakso tullakin tässä televisiosta jokin aika sitten, mutta minä luulen, että meillä voisi tänään kyllä yleisössä olla tämä sarja faneja. Downton Abbey faneja. Nyt kysytä yleisöltä sitten. Näyttääkö yleisö siltä? Suosittu sarja, niin kyllä joku varmaan. Okei. Kysy yleisöltä oljenkorsi otetaan käyttöön ja toimii siten, että kaikki yleisössä, ketkä haluatte auttaa Matiasta tässä kysymyksessä ja teillä olisi jonkunnäköinen haju siitä, mikä olisi tähän oikea vastaus, niin nouskaapa ylös. Reippaasti vaan, reippaasti vaan. No niin, muutama rohkea sieltä löytyi sitten, kun vähän aikaa mietittiin. Joo, yhteensä jos osaan laskea, niin 120 ihmisestä, niin 4 olisi kattonut Downton Abbeyä ja 1 nousi siellä vaan ihan muuten vaan huvikseen. Mene ja tiedä. Matias, näistä 4 henkilöstä, niin jos viitsit, niin valitse 3. Joo, jos otetaan sinut ja otetaan sitten tasa-arvon nimissä, niin mä herra tältä takarivistä. Selvä juttu. Mä kerron sulle, Matias, että siellä on Alex, Julia ja Katja pystyssä yleisössä ja seuraavaksi saat heiltä vähän apuja. Jos voidaan aloittaa herrasmiehestä tuolta ihan ylhäältä. Alex, pienten perustelujen kerran kerrotko Matiakselle, mitä mieltä oot, mikä on oikea vastaus? No, oikea vastaus on A. Crawley, ja joka jakso on tullut katsottua mukaan lukien tää finaali. Okei. Julia Helsingistä, uskallatko olla eri mieltä? En uskalla, että semmoiset maratonit on tästä sarjasta vedetty, että vastaus on A. Crawley. Ja sitten vielä Katja Lohjalta. Samoilla linjoilla mennään, että A. Crawley. Sama Downton Abbey on näkynyt myös Lohjalla. Okei, sieltä tuli 3 A-ehdotusta, mutta Matias, tämä homma toimii siten, että sinä teet lopullisen päätöksen. Uskallisitko valita jonkun toisen? No. Eiköhän me oteta samaa, mitä ehdottivat, eli A. Crawley. Okei, ja voin kertoa, että te ketkä olette siellä yleisössä, niin teidänkin kannattaa pikkusen jännittää meinaa. Mikäli sikäli vastasitte oikein, niin saatte Skandikkiin niin hotelliyön. Mutta katsotaan, miten tässä käy. Tämmönen pikku kädenojennus juontajalta.
Joo. Ja siis kaikille omat hotellihuoneet. Siellä ollaan minä ja Matias ja Maijo. Kaikki ollaan siellä. Okei, mennään tähän kysymykseen. Elikkäs lukitset vastauksen A. Crawley. Kimppa kivaa tiedossa Skandikissa. Me lähdetään kaikki. Aika kiva juttu yleisöltä kysysit ja sait 7 000 euroa. Joo, kyllä oli hyviä vastauksia. Hyviä vastauksia, joo. Ja vuoden vaihteessa muistaakseni loppui tuo sarja 6 tuotantokautta, sitä kuvattiin. Muistan vaan itse hetken, kun Hanoppi sanoi, että nyt ei kerkeä enää hoitaa lapsia. Että mä lähden katsomaan Downton Abbey. Viimeinen jakso on nyt tulossa. Hei, nyt tuleekin mielenkiintoinen tilanne. Tulee 10. kysymys. Sen arvo on 10 000 euroa. Ja jos sen tiedät, niin sitä summaa sulta ei kukaan ota pois. Kaikki oljenkorret on nyt käytetty, mutta sä oot päässyt jo pitkälle. Kyllä. Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? No. Joudut odottamaan viikon verran sun 10 000 euron kysymystä. Ai. Tämä Haluatko miljonääriksi oli nyt sitten tässä. Tämän illan osalta Matias jatkaa pelaamista isoista rahoista ensi lauantaina. Silloin meillä on seuraavana vuorossa 10. kysymys, jonka arvo on 10 000 euroa. Kiitos kotikatsojille, kiitoksia yleisölle, jotka olitte täällä. Nähdään ensi lauantaina.